Se on kuulkaa. Morjes kaikki tässä, Ville. Se on kuulkaa taas pitkästä aikaa sen vuoro, että me sukelletaan maailman ihmeellisyyksien pariin ja katsotaan läpi 50 ihmeellistä faktaa maailmasta, jotka räjäyttää sun mielen. Muistahan myös pistää tämän mun YouTube-kanavan tilaukseen, jos haluat räjäyttää sun mielen joka viikko maailman ihmeellisyyksien parissa. Pariisin Eiffel-torniin on kaiverrettu 72 ranskalaisen tutkijan, matemaatikon ja insinöörin nimet. Historian ensimmäinen lentävän auton prototyyppi rakennettiin jo vuonna 1917. Se oli Glenn Curtisin suunnittelema niin sanottu Curtis Autoplane. Tätä lentävää autoa jopa esiteltiin New Yorkissa messuilla, sillä pystyi jopa nousemaan ilmaan, mutta ihan kunnolliseen lentoon se ei pystynyt. Kuningatar Victoria on ollut Britannian historian lyhin monarkki. Hänen pituutensa 30-vuotiaana oli 1,52 metriä. Yksi pisimmistä teksteistä, mikä on säilynyt tulivuoreen hautautuneessa Pompejin kaupungissa, on rakkausruno, jossa nainen kaipaa toista naista. Se alkaa näin. Voi jospa vain voisin pitää pieniä käsivarsiasi kietoutuneina kaulani ympärillä ja suudella helliä pieniä huuliasi. Triaskaudella noin 232 miljoonaa vuotta sitten maailmaa kohtasi erikoinen ilmastokäänne, jossa 1-2 miljoonan vuoden ajan satoi vettä. Keski- ja Etelä-Amerikassa kasvaa kasvi Diospyros nigra, jonka hedelmä maistuu kuulemma aivan suklaavanukkaalta. Englantilainen Beau Brummell oli 1800-luvulla kuuluisa muoti-ikoni. Hänellä kesti kuulemma joka päivä 5 tuntia hänen asunsa päälle pukemiseen. Siihen kuului muun muassa se, että hän kiillotti kenkänsä champagnealla. Mustien aukkojen olemassaoloa ehdotti jo vuonna 1783 englantilainen pappi ja luonnonfilosofi John Michell. Intiassa Kairuppalan kylässä järjestetään joka vuosi niin sanottu Pikadala-sota. Siinä kylä jaetaan kahtia kahteen joukkueeseen ja sitten nämä tyypit heittelee toisensa päälle lehmän lantaa. Tällä hetkellä varmaan kaikista eniten pinnalla oleva pop-laulaja Sabrina Carpenter aloitti uransa 10-vuotiaana lataamalla YouTubeen cover-biisejä. Muun muassa tämä 15 vuotta vanha Taylor Swift-coveri, jonka hän lauloi 10-vuotiaana, löytyy vielä hänen kanavaltaan. Vuonna 1865 amerikkalaisesta Mary Suratista tuli Yhdysvaltojen ensimmäinen nainen, jonka liittovaltio on teloittanut. Häntä syytettiin maanpetoksesta, salaliitosta ja osallisuudesta Abraham Lincolnin murhan suunnitteluun. Legendaarinen basisti Leland Sklar asensi bassonsa niin sanotun tuottajavivun. Tämä vipu ei siis oikeasti tehnyt yhtään mitään, mutta jos studiolla tuottaja sanoi hänelle, että nyt pitäisi saada vähän erilaista soundia, niin hän väänsi tästä vivusta ja tuottaja saattoi luulla, että soundi oikeasti muuttuu. Leland on sanonut, että tämä placebo-efekti auttoi hänen työtään paljon. Singaporessa on valtava urheiluautomyyntiautomaatti, jonne mahtuu noin 60 urheiluautoa. Siellä on Porscheja, Lamborghinia, Ferrareita ja Bentleyä. Ostaja voi vaan mennä tuohon kosketusnäytölle, valita sieltä urheiluauton, maksaa sen ja se toimitetaan hänelle 2 minuutissa. Ranskan vallankumouksen aikaan suurin osa Ranskan asukkaista ei puhunut ranskaa. Likörijuoma punssi eli punch on alunperin hindin kieltä ja se tarkoittaa 5. Se viittasi alunperin semmoiseen intialaiseen juomaan, joka oli tehty 5 eri ainesosasta. Klassikkobiisin Take Me Home, Country Roads kirjoittajista kukaan ei ollut oikeasti käynyt Länsi-Virginiassa, vaikka siitä siinä biisissä lauletaan. Sen sijaan he kuulemma etsivät faktoja Länsi-Virginiasta sanakirjasta. 1970-luvulla presidenttikampanjansa aikaan Jimmy Carter lupasi, että jos hänet valitaan presidentiksi, hän julkistaa kaikki tiedot, mitä Yhdysvaltojen hallituksella on ufoista. No hänet valittiin presidentiksi, mutta valinnan jälkeen hän ilmoitti, että ei hän voikaan niitä julkistaa, koska se vaarantaisi kansallisen turvallisuuden. Maailman karpaloista yli puolet tuotetaan Yhdysvalloissa Wisconsinin osavaltiossa. Katolisen kirkon vakiintuneen käytännön mukaan pyhään vihkiveteen voi lisätä siunaamatonta vettä ja se pysyy pyhänä niin kauan, kunhan tuota siunaamatonta vettä on alle puolet. Suomessa jopa 77% yli 10-vuotiaista kertoo lukevansa vähintään 1 kirjan puolessa vuodessa. Kirjojen lukeminen on itse asiassa 2000-luvun alusta tähän päivään lisääntynyt, vaikkakin luettujen kirjojen määrä on laskenut etenkin nuorissa ikäpolvissa. Palmares oli 1600-luvulla Brasiliassa vaikuttanut kuningaskunta, jonka perustivat karanneet orjat ja joka pysyi kasassa lähes 90 vuotta.
Boeing B-52 Stratofortress-pommikoneen lempinimi on BUFF, joka tarkoittaa siis Big Ugly Fat Fucker. Rahtialus MV Carlos Fisher on yli 205 metriä pitkä ja ainoa rahti, mitä se kuljettaa, on appelsiinimehu. Se on siis täynnä appelsiinimehua, jota sinne mahtuu noin 37 000 tonnia ja jota se kuljettaa Brasiliasta Hollantiin, USA:han ja Japaniin. A Book from the Sky, eli kirja taivaasta, on kiinalainen kirja, jossa on 4000 eri merkkiä, jotka näyttää ihan Kiinan kirjaimilta, mutta jotka ei oikeasti merkitse yhtään mitään. Tämä taiteilija Xu Bing on siis onnistunut keksimään 4000 merkkiä, jotka on kaikki erilaisia ja jotka ei ole oikeasti kirjaimia, mutta jotka näyttää Kiinan kirjaimilta. Vuonna 2008 Halloweenin kunniaksi Doritos tortillasipsin valmistaja julkaisi pelin nimeltään Hotel 626. Se oli kauhupeli, jota pystyi pelaamaan vain iltakuuden ja aamukuuden välillä, eli ainoastaan illalla ja yöllä se toimi. Pelottavan hotellin käytävillä tapahtunut peli poistettiin kokonaan netistä vuonna 2011 ja sen jälkeen sitä ei ole voinut enää pelata. Tähtien sodassa Han Solon käyttämä Blastec DL-44 oli muokattu versio saksalaisesta pistoolista Mauser C96. Viskivalmistaja Canadian Clubilla oli 60-luvulla semmoinen mainoskampanja, jossa he piilottivat 25 keissiä heidän viskiään eri puolille maailmaa eksoottisiin lokaatioihin ihmisten löydettäväksi. Tiettävästi näistä keisseistä 9 on vielä löytämättä ja yksi niistä on jossakin pohjoisen napapiirin alueella, eli mahdollisesti jopa Suomen Lapissa. Kun OpenAI-firma kehitti ChatGPT-tekoälytyökaluaan eettisemmäksi, se osti kenialaiselta halpatyövoimalta palvelun, jossa kenialaiset alle $2 tuntipalkalla kävi läpi kaikenlaista hirveää materiaalia. Halpatyöntekijät kävi työpäivänsä aikana läpi matskua, joka sisälti muun muassa väkivaltaa, seksuaaliväkivaltaa, rasismia ja seksismiä. Yksi näistä työntekijöistä sanoi, että tuo työ oli aivan niin kuin kidutusta. Las Vegasin kuuluisa kasinoiden täyttämä The Strip-katu ei oikeasti edes enimmäkseen sijaitse Las Vegasin kaupungissa, vaan Clarkin piirikunnan alueella. Toukokuussa 1950 veljekset, kaksi turpeen nostajaa, löysivät turpeesta ruumiin, joka oli säilynyt niin hyvin, että he luulivat hänen olevan jonkun tuoreen murhan uhri. Veljekset hälytti poliisin paikalle, mutta paljastui, että tämä ruumis oli yli 2400 vuotta vanha. Se oli historiallinen muumioitunut suon ruumis. Se tunnetaan nimellä Tollundin mies ja se on tärkeä historiallinen lähde Pohjoismaiden esiroomalaisen rautakauden ymmärtämiseksi. Vuosikymmeniä olympialaisten historiassa tupakkafirmat oli tärkeitä olympialaisten sponsoreita. Tämä käytäntö lopetettiin vasta vuonna 1987, kun olympialaisista päätettiin tehdä savuttomat. Ihmisen suussa on reippaasti enemmän yksittäisiä bakteereja kuin mitä maapallolla on ihmisiä. Ranskassa viimeinen giljotiinilla tehty telotus tapahtui vasta vuonna 1939. Silloin pää katkaistiin saksalaiselta sarjamurhaajalta Eugen Weidmannilta, joka oli murhannut 6 ihmistä. Lontoossa Big Beniin on asennettu mikrofoni, jonka kautta Big Benin soittoa on jo yli 100 vuoden ajan soitettu radiossa uutisten yhteydessä. Elokuvasivusto IMDb:ssä kaikista huonoimman arvion, eli 1,3/10 tähteä, on saanut amerikkalainen jouluelokuva Saving Christmas. Se on kristillinen elokuva, jossa leffan päähenkilö yrittää pelastaa joulun tuomalla Jeesuksen takaisin sen keskiöön. Adolf Hitlerin alkuperäisteos Mein Kampf on kuulemma kirjoitettu erittäin huonolla saksan kielellä. Se on tosi sekava ja siinä on paljon virheitä. Moniin käännöksiin tämä kielen sekavuus on kuulemma korjattu niin, että vaikuttaa siltä niin kuin Hitler olisi ollut jotenkin oppinut ja koulutettu kirjoittaja. Ainoastaan 1% kaikista Britannian museoiden omistuksista on yleisön näytillä. Siis jopa 99% heidän museoesineistään on piilossa varastoissa. Ranska on yksi niistä harvoista maista, joissa on laillista, että ihminen menee naimisiin toisen ihmisen kanssa tämän kuoleman jälkeen. Se ei kuitenkaan ole kovinkaan helppoa, vaan se vaatii usean todistajan ja perheenjäsenen lausunnot. Jopa puolet isopandojen synnytyksistä johtaa kaksosten syntymiseen. Luonnossa pandaemot kuitenkin valitsee näistä lapsista vahvemman ja kasvattaa sen, ja sitten se heikompi lapsi yleensä kuolee ja nääntyy luontoon. New Yorkissa on kaupunki nimeltään Meksiko, joka perustettiin noin 30 vuotta ennen kuin perustettiin valtio nimeltään Meksiko.
Ihmisen kehon suurin nivel on polvi. Maapallon pisin vuoristoketju on keskiselänne, joka kulkee siis enimmäkseen meren alla mannerlaattojen saumakohdissa. Yhteispituudeltaan keskiselänne on noin 65 000 kilometriä. Merenpinnan yläpuolella siihen kuuluu muun muassa Islannin saari. Koko maailmassa on olemassa ainoastaan yksi vuoden 1983 Chevrolet Corvette. Kaikki sinä vuonna valmistetut korvetet oli testimalleja, jotka tuhottiin, mutta tämä yksi jäi jäljelle. Heimlichin otteen keksijä Henry Heimlich käytti tätä liikettä tositoimissa ihmisen pelastamiseksi vasta 96-vuotiaana vanhainkodissa, kun eräs toinen asukas meinasi tukehtua luuhun. Antiikin Kreikan Spartassa vaaleja järjestettiin huutoäänestyksellä. Jäsenet vanhinten neuvostoon valittiin niin, että ehdokkaat käveli suuren kokoontumishallin keskelle, jossa ihmiset sitten huusivat ja hurrasivat, ja se, joka sai eniten hurrauksia, valittiin tähän virkaan. Jotkut kuoriaiset on sellaisia, että kun sammakko syö ne, niin nämä kuoriaiset pysyy hengissä koko sammakon ruoansulatuskanavan läpi ja pääsee sitten pakenemaan elossa sammakon anusaukon kautta pois. Mustekala Grimpo Teutis on lempinimeltään Dumbo Mustekala. Tämä nimitys tulee siitä, että ihmisten mielestä se näyttää Disneyn Dumbolta. Vapaudenpatsaan tähdenmuotoinen alusta on oikeasti alun perin puolustuslinnoitus nimeltään Fort Wood. Vapaudenpatsas sitten vaan rakennettiin tämän puolustuslinnoituksen päälle. Hyeenat on läheisempää sukua kissoille kuin koirille. Yhdysvaltojen Big Brotherin 9-kauden voittaja Adam Jasinski jäi vuonna 2009 kiinni huumeringistä, jonka hän oli perustanut niillä voittorahoilla, mitä hän sai tästä TV-ohjelmasta. All right, tässä tuli 59. kerran 50 ihmeellistä faktaa maailmasta, joka toivottavasti räjäytti sun mielen. Heitä tuonne kommentteihin, mikä näistä faktoista oli kaikista ihmeellisin. Kuten aina, näiden faktojen lähteet sä löydät videon kuvauskentästä, jos haluat lukea näistä lisää. Ja jos sä tykkäsit videosta, paina peukkua pystyyn ja pistä kanava tilaukseen. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjens.